Kuntien metsäasiantuntijat vastaa kuntien ja kaupunkien metsien suunnittelusta, metsien hoidon tilaamisesta, monista lupien antamisesta, puukauppojen ja hakekauppojen tekemisestä ja niiden valvomisesta. Ja yleensäkin niin kuin kuntien ja kaupunkien omistuksessa olevien metsien hoidosta. Puistometsä käytännössä on sekä puut enemmän hoidettua, esimerkiksi leikattuja puita, ja maapohja on usein joko niittymäistä tai nurmimaista. Talousmetsä, voi sanoa, että on puhtaasti niin kuin talouspohja edellä tehtyä metsänhoitoa, eli siellä ei oteta niinkään huomioon esimerkiksi virkistyskäyttöä. Me käytetään semmoista termiä kuin virkistysmetsien hoito, ja silloin käytännössä kaupunkien ja kuntien virkistysmetsät on meidän hoidossa, mutta siellä ei ole se talousnäkökulma aina ensisijainen. Kyllä se on mun mielestä ihan niin kuin koko ihan globaali ilmiö, että on huomattu niin kuin metsien tämmöinen terveysvaikutus ja halutaan kannustaa ihmisiä menemään metsään ja nauttimaan siellä olosta. Että päästään siitä kivikaupungista ulos sinne vihreeseen luontoon ja kuulemaan linnunlaulua niin kuin nyt. Uskon, että haasteellisinta on varmaan se asiakaskontaktit ja ne kaupunkilaisten kanssa käydyt keskustelut, että löydetään ne parhaimmat toimintamuodot. Eli jos tehdään esimerkiksi pienimuotoisia avohakkuita tai harvennushakkuita, että saadaan kaupunkilaiset ymmärtämään, että minkä takia niitä tehdään, ja tavoitteena on kuitenkin jatkossa elinvoimainen ja hyväkuntoinen tulevaisuuden metsä. Kyllä se mukavinta ja antoisinta on ehdottomasti se nähdä valmis työmaa, mikä on silmälle ja niin kuin esteettisesti hyvän näköinen. Sen lisäksi sitten joku kaupunkilaisista tai ulkoilijasta antaa palautetta, että täällä on todella mukava liikkua, että kiitos, kun olette hoitaneet tätä metsää.